syksy kun on tullut, niin nyt on myös tullut sitten verkkokauppa, niin spintupe-pipot. Pipot syksyn kylmille kalastusreissuille. Ja koko viikon on nyt sitten ilmaiset toimituskulut kampanjakoodilla pottukoira, eli koko viikon. Ja jokaisen tilaukseen, jotka on vähintään 20 €, lähtee rapalan vaappumukkaan. Ja sitten lusikka uisti tai lippa, että näitä laitetaan randomisti. Randomisti aina teiltä joku lippa, lusikka ja sitten vaappu. Ja tietenkin niitä tullaan sitten vielä ne mittatarra ja tuommoinen tavallinen tarra mukka. Ja nämä kaikki kaupan päälle koko viikon voimassa kampanjakoodilla pottukoira. Ja ensimmäiselle 2 tilloille, eli ensimmäiset 2 tilloa, joten niin, ketkä tulloo nyt, niin niille lähtee kummallekin paketti Mepsin lippoja. Ja kaikki muut tarjoukset sitten minä linkitän sinne videoon, eli siellä on vieläkin vetovapoja, vetokeloja sun muita. Ja perjantaina unohtu laittaa ne tarjoukset tuonne, niin me laitetaan nyt uudestaan, niin video linkitetään suoraan kaikki, niin sieltä löytää, että kaikki ei ollut niitä nyt löytänyt. Osannut ehtiä kaikkea, niin pistetään nyt kaikki mahdollinen sinne videoon sitten suoraan tarjoamaan.